Eurooppalaisillakin on ihmisoikeudet. Näitä asia teitä ilmeisesti niin suunnattomasti ärsyttääkin. Prologi, osa 2. Opposition serpentiinitiellä. Kalevan vaalikampanja oli ihailtavan tarkasti suunniteltu, kun Kaleva johonkin ryhtyi. Hän ei tyytynyt vain kelvolliseen suoritukseen. Hän arvioi, millaiseen tulokseen oli realistista yltää, eikä aikonut jäädä tavoitteestaan. Ensimmäiseksi hän pyysi luokseen joukon erilaisia helsinkiläisiä, joita yhdisti lähinnä vähäinen kiinnostus politiikkaa kohtaan. Hän haastatteli heidät kaikki ja loi metodit kunkin edustaman ihmisryhmän tavoittamiseksi. Hän perehtyi kaikkiin ajankohtaisiin poliittisiin kysymyksiin ja ongelmiin ja yhdessä monien ystäviensä kanssa viiasi ilman yli-edustelun kantelun. Meistä hänen ystävistään oli hänelle suurta apua. Osallistuimme ilolla talkoisiin ystävämme ja opettajamme saattamiseksi eduskuntaan, järjestelimme hänen vaalitilaisuuksiaan. Suosittelimme häntä omissa piireissämme ja joimme hänen esitteitään. Kaleva ymmärsi myös hyödyntää sosiaalista mediaa. Erilaisilla foorumeilla osallistumisen lisäksi hän tykitti ahkeraan tahtiin yleistajuisia ja innostavia tekstejä blogiinsa sekä lyhyitä videoita, joissa esiintyessään hän käytti kaikki esiintymistaitonsa hyväkseen. Perussuomalaisten valtakunnallisen nousun yhtenä toteuttajana oli näin Kaleva Saarelainen, joka valittiin Suomen eduskuntaan 17. huhtikuuta 2011 yhtenä 40 perussuomalaisesta, yhtenä 4 helsinkiläisestä perussuomalaisesta. Hän sai yli 10 000 ääntä onnistuttuaan tavoitteessaan herättää poliittisesti nukkuvia helsinkiläisiä ja oli listan kärjessä suuresti arvostamansa Jussi Halla-ahon takana. Perussuomalaisten iso jytki ei kuitenkaan ollut jaksanut nostaa puoluetta kuin kolmanneksi, kokoomuksen ja sosiaalidemokraattien taakse. Eurooppalainen tilanne oli vaikea, sillä Portugali oli talousongelmien vuoksi ajautunut vararikon partaalle ja muut yhteisvaluutan maat olivat alkaneet keskustella sen hätärahoituksesta samaan tapaan kuin aiemmin Kreikan ja Irlannin kohdalla. Hallitustunnustelijaksi noussut kokoomuksen Jyrki Katainen, jonka intohimo ei ollut homehtua pohjoisessa periferiassa vaan istua isojen poikien seurassa Brysselissä, ei voinut hyväksyä perussuomalaisten nousua hallituksen, koska se olisi merkinnyt loppua Suomen EU:ta nöyristelevälle linjalle, jolla suomalaiset huippupoliitikot olivat ostaneet suosiota keski-eurooppalaisilta kollegoiltaan. Toisaalta Katainen ei voinut noin vain sivuuttaa Suomen historian suurinta vaalivoittajaa, joten hän oli aloittavinaan hallitusneuvottelut myös perussuomalaisten kanssa. Hän kuitenkin vaati niin paljon, että perussuomalaisten oli pakko kieltäytyä. Kataisen tie pääministeriksi oli kuitenkin kivinen. Portugalin tukemista vastustaneet puolueet olivat eduskunnassa niukassa enemmistössä, mutta silti Katainen onnistui luovimaan läpi karikoiden, kun sosiaalidemokraatit, vasemmistoliitto ja kristillisdemokraatit eivät kokeneet aiheelliseksi kunnioittaa ennen vaaleja tekemiään lupauksia. Näin Suomeen syntyi Kataisen 6 puolueen hallitus, jossa aatteelliset ääripäät olivat edustettuina ennennäkemättömällä tavalla. Heti vaalien jälkeen Kaleva oli lähestynyt minua ja iloiseksi yllätyksekseni pyytänyt minua ryhtymään hänen eduskunta-avustajakseen. En ollut sitä edes toivonut, koska olin uskonut hänen valitsevan jonkun minua vanhemman ja kokeneemman. Hän oli perustellut valintansa ominaiseen tapansa hyvin filosofisesti. Meillä on samankaltaiset arvomaailmat ja ajattelupavat, enhän minä muuten voisi muuttaa sinun avustajanani. Tyylimme kuitenkin ovat erilaiset. Uskon, että pystyt keksimään sellaisia ratkaisuja, joita minä en tulisi ajatelleeksikaan. Politiikka on kuin vaarallisilla vesillä purjehtimista. Yhdessä 2 eri tavoilla navigoivan on helpompi päästä satamaan kuin 2 samalla tavalla navigoivan, koska he täydentävät toistensa puutteita. Sinun tärkein tehtäväsi on kyseenalaistaa minun päätökseni. Palkitsen sinut jopa kerran, kun saat mieleni muuttumaan. Tehtävä oli minulle tietenkin valtava kunnia, jonka hintana oli ryhtyminen kovaan ja ankaraan työhön. Kaleva vaati paljon itseltään, mutta ei muidenkaan kohdalla hyväksynyt laiskuutta.
Työpäiväni kestivät useinkin kellon ympäri, eikä Kaleva myöskään ymmärtänyt viikonloppuja. Muita vapaapäiviä samalla tavalla kuin useimmat ihmiset. Lauantait olivat hänelle aivan tavallisia työpäiviä ja sunnuntain rentoutuminen Kalevan tapauksessa tarkoitti monta tuntia matemaattista tutkimusta ja yhtä monta tietokirjallisuuden lukemista. Vaalikauden ensimmäiset kuukaudet olivat minulle toki vain harjoitusta, sillä olin heinäkuussa menossa varusmiespalvelukseen 9 kuukaudeksi ja palaisin Kalevan avustajaksi reservin astuttuani. Oli kuitenkin sen kaikenarvoista päästä seuraamaan politiikkaa aitiopaikalta. Eduskunnassa Kaleva toimi suuressa valiokunnassa ja ulkoasiainvaliokunnassa. Eduskuntaryhmässään hän saavutti nopeasti vahvan ja arvostetun aseman. Nuorena älykkäänä miehenä, joka oli väitellyt tohtoriksi 4 eri alalta ja joka oli karismaattinen ja esiintymistaitoinen, hän nousi perussuomalaisissa vauhdilla Timo Soinin oikeaksi kädeksi. Kesäkuussa, kun puolue valmistautui oppositiokauteen, Kaleva Saarilainen valittiin sekä eduskuntaryhmän puheenjohtajaksi että puolueen ensimmäiseksi varapuheenjohtajaksi. Oli helppo nähdä yhtymäkohtia Kalevan kouluaikana ystävilleen järjestämässä ohjelmassa ja tavassa, jolla hän valmensi eduskuntaryhmää. 2 ensimmäisenä kuukautena, kun eduskunta lähinnä odotteli puoluejohtajien pääsevän hallitusohjelmasta sopuun, Kaleva otti tehtäväkseen eduskuntaryhmän puhe- ja esiintymistaitojen harjoittamisen. Kansanedustajat pitivät toisilleen puheita, väittelivät ja jopa tekivät teatteriesityksen. Kaleva selvitti kunkin vahvuudet ja heikkoudet ja opasti heitä kehittämään itse itseään. Samalla hän tietenkin lujitti ryhmän yhteishenkeä. Ei ollut ihme, että hänet valittiin ryhmänjohtajaksi, sillä niinkin lyhyessä ajassa vaikutus edustajissa oli huomattava. Perussuomalaiset ei ollut poliittisten kilpailijoiden suosiossa. Myös se oli asia, johon Kaleva ryhtyi hakemaan ratkaisua. Tätevyys on vain yksi osa tämän tehtävän suorittamista. Hän korosti ryhmälleen. Toinen on verkostoituminen. Meidän on päästävä hyviin väreihin muiden ryhmien kanssa, muuten syrjäydymme. Itse olin suhtautunut jokseenkin vihamielisesti etenkin eduskunnan vihervasemmistolaisiin, mutta Kalevan tyyli oli erilainen. Vaikka heitä vihaisit, eivät he täältä katoa. Hän tokaisi. Voi heidän ystävänsä, niin pääset vaikuttamaan heihin. Niinpä Kaleva menetteli mitä sydämellisimmin kaikkiin muihin kansanedustajiin nähden ja onnistui parantamaan heidän suhtautumistaan perussuomalaisiin. Hän jutteli vihreiden kanssa kansallispuistoista, nauroi Paavo Arhinmäen kanssa jollekin vitsille ja innostui keskustalaisten kanssa syvälliseen keskusteluun lannoitekemiasta. Hän tiesi, että suomalaiset valloitetaan itseironialla, joten ei kainostellut tehdä tilaa itsestään ja puolueestaan. Mutta joviaalin kuoren alla hän oli kuitenkin ennen kaikkea matemaatikko. Päämäärätietoinen, laskelmoiva peliteoreetikko. Hänen suunnitelmansa tuntui toisinaan minusta pelottavalta, sillä hän oli erittäin taitava manipuloimaan ihmisiä, enkä voinut välttyä kuvittelemasta, mitä hän olisi saanut aikaan pahantahtoisena psykopaattina. Edustajalta hän ulotti lonkeroitaan muihin eduskuntaryhmiin ja usutti hallitusryhmät toisiaan vastaan. 6 puolueen sateenkaarihallitus olisi takuulla ollut riittävän riitaisa ilmankin Kalevan lietsomia yhteenottoja, joiden alkulähdettä ei kukaan osannut tunnistaa. Samaan aikaan Kaleva oli äärimmäisen aktiivinen oppositiojohtaja, jonka viiltävän terävät kysymykset saivat ministerit hikoilemaan. Eikä hän säästänyt itseään puolueen varapuheenjohtajana, vaan oli tuostakin jossain päin maata innostamassa puolueen paikallisjärjestöjä, rekrytoimassa lisää jäseniä ja kuntavaaliehdokkaita ja kirjoittamassa blogiinsa ja perussuomalaisten puoluelehteen kolumneaan. Kun tasavallan presidentti valittiin tammikuussa 2012, perussuomalaiset ei onnistunut uusimaan isoa jytkyä. Eduskunnasta pudonnut keskustan kunniapuheenjohtaja Paavo Väyrynen teki intensiivisen kampanjan, jolla sai heräteltyä maaseudun pettyneitä konservatiiveja,
jotka eivät olleet innostuneet tukemaan puolueen liberaalia johtoa eduskuntavaaleissa. Väyrynen menestyi presidentinvaalissa paremmin kuin puolueensa eduskuntavaaleissa, mikä innosti hänet pyrkimään jälleen kerran puolueensa puheenjohtajaksi. Kaleva näki siinä mitä mainioimman tilaisuuden. Väyrynen oli pitkän poliitikon uransa aikana ryvettynyt niin monessa kohussa, ettei Kaleva uskonut hänellä olevan kykyä innostaa juuri muita kuin puolueensa peruskannattajia. Keskustan puheenjohtajakamppailu kiihtyi kesän 2012 lähestyessä, ja Kaleva otti tavoitteeksi Väyrysen saattamisen voittoon. Eräänä toukokuisena päivänä perussuomalaisten erittäin luottamuksellisesta kokouksesta pääsi jollain arvoituksellisella tavalla vuotamaan tieto, että Kaleva Saarilainen piti Paavo Väyrysen valintaa keskustan puheenjohtajaksi suurimpana uhkana perussuomalaisten tulevalle menestykselle. Olihan perussuomalaiset noussut juuri muuttamalla monien keskustakonservatiivien tyytymättömyyden ääneksi. Väyrysen puheenjohtajuus palauttaisi keskustan juuri sille linjalle, jota nuo keskustakonservatiivit olivat lähteneet hakemaan perussuomalaisista. Media tarttui tähän mainioon tilaisuuteen hiillostaa hätääntyneitä perussuomalaisia. Kalevaa haastateltiin vuotaneen lausunnon seurauksena, jolloin hän kiisti ikinä pitäneensä Väyrystä uhkana perussuomalaisille, mutta hänen poikkeuksellisen kireä ilmeensä ja hermostunut olemuksensa kertoivat aivan muuta. Tällöin keskustalaiset riemastuivat, sillä olettivat saaneensa tietää kilpailevan oppositiopuolueen heikon kohdan. Paavo Väyrynen valittiin keskustan puheenjohtajaksi selvin luvuin. Kalevan naurusta ei malttanut tulla loppua. Aloin tosissani toivoa, että vaalikauden loppua myöten ministeritkin olisi narutettu Kalevan marioneteiksi. Samaan aikaan, kun keskusta näin taantui 80-luvulle, Kaleva sai omassa puolueessaan kannatusta ehdotukselleen puolueorganisaation järkeistämiseksi. Näkyvimpänä muutoksena oli virallisen puolueopposition muodostaminen, jonka tarkoitus oli kyseenalaistaa kaikki puolueen päätökset. Tilanteja syntyi vain kovassa aineessa. Kaleva vertasi. Jokaista puoluetta uhkaa se vaara, että aikojen ja tilanteiden muutoksiin ei osata reagoida. Niin ikään jokaisesta puolueessa päätöksien kyseenalaistamista pidetään veneen keiputtamisena, joten harvalla on siihen rohkeutta, vaikka ainetta olisi. Tiedotusvälineet ovat jo vuosia ennustaneet puolueen hajoavan, joten kaikkia kritiikkiä puolueessamme seurataan erityisellä tarkkuudella. Virallinen puolueoppositio näyttäisi koko maailmalle, että meillä oikeasti ja vilpittömästi haetaan keskustelua ja kehittymistä. Meidän johtajien ei tule ehtiä uskomaan, että olemme aina oikeassa, vaan kriittiseen keskusteluun on kannustettava. Näin myös tiedämme, ettei kritiikkiin liity mitään henkilökohtaista kaunaa. Toinen uudistus, joka mieluummin pidettiin puolueen ulkopuolisilta salassa, oli likaisten temppujen osaston perustaminen. Osaston, jonka tarkoituksena oli härnätä ja harhauttaa muita puolueita. Kalevan suosituksesta minut nimitettiin erääksi osaston aivoriihen juonittelijoista. Hän on kyyninen, hän on laskelmoiva, hän on kavava. Kaleva kehui vuolaasti suosituksessaan. On viisaampaa valjastaa hänen taipumuksensa hyvään tarkoitukseen, kuin ottaa se riski, että me aiheuttavat spontaania purkauksia yleiseksi vahingoksi. Sivumennen sanoen koko ajatus tällaisesta osastosta oli alun perin hänen. Mitään kovin likaisia temppuja emme minä ja muut aivoriiheen valitut juonittelijat joutuneet tekemään. Tärkeimpänä kyseessä oli muiden puolueiden poliitikkojen typerimpien ajatusten etsimistä haastatteluista, lehdistä ja blogeista, minkä jälkeen kirjoitimme teräväkieliset tyrmäykset niille ja annoimme tekstimme Kalevan viimeisteltäviksi. Kaleva julkaisi useimmat sellaiset tekstit omissa nimissään, koska siten takasimme niille laajimman huomion. Timo Soini ja Kaleva Saarelainen osoittautuivat hienoksi taistelupariksi, hilpeä kansanomainen populisti ja vakavista asioista koruttomasti puhuva aristokraattinen tohtorismies vetosivat niin erilaisiin ihmisiin ja täydensivät toisiaan,
Kuuden puolueen hallitus kompuroi ja Väyrysen keskusta etääntyi liikkuvista äänestäjistä, joten perussuomalaisten kannatus päätyi taas kasvusuuntaan presidentinvaalin aikaisen mediapimennon jälkeen. Kunnallisvaaleissa puolueen oli kuitenkin vaikea realisoida asemaansa suosituimpana puolueena, koska puolue ei voinut vielä kilpailla vanhojen puolueiden kanssa kokeneiden ja tunnettujen paikallispoliitikkojen määrässä. Perussuomalaiset jäi toiseksi kokoomuksen taakse ja hyvin lähelle sekä sosiaalidemokraatteja että keskustaa. Minäkin olin kantanut korteni kekoon ja tulin valituksi Helsingin kaupunginvaltuustoon Kalevan Vanavedessä. Kaleva oli odotetusti vaalien ylivoimainen ääniharva, jonka perässä minunkin kaltaisiani mitättömyyksiä pääsi läpi. Koska vaalien tulos jätti toivomisen varaa, Soini ja Kaleva kävivät keskustelun seuraavien vaalien strategiasta. Euroopan parlamentin vaalit olivat erittäin merkittävä linjavaali, koska EU oli kovaa vauhtia kehittymässä liittovaltioksi, jossa kansallisten parlamenttien merkitys oli jatkuvasti heikkenemässä. He päättivät, että perussuomalaisten oli työskenneltävä aktiivisesti yleiseurooppalaisen rintaman muodostamiseksi, joka puolustaisi kansallisvaltioita sekä unionin yhdentymistä että monikulttuurisuutta vastaan. Jotta puolueen vaalimenestys ei kompastuisi samaan kuin kuntavaaleissa, vähintään toisen näistä kahdesta suositusta poliitikosta olisi oltava ehdolla. Kaleva otti todella sydämelleen yleiseurooppalaisen kriittisen ilmapiirin vahvistamisen, joten kuntavaalien jälkeen hänen ohjelmaansa ilmestyivät kaiken muun oheen myös matkustelu Keski-Euroopassa, jossa hän tapasi hengenheimolaisiaan ja kannusti heitä silloin, kun heidän kotimaissaan kampanjoitiin vaaleissa. Suomalaiset tiedotusvälineet vaativat Kalevaa tilille hänen rakenneltuaan yhteistyötä sellaisten poliitikkojen kuin Marine Le Penin, Geert Wildersin, Jimmie Åkessonin ja Heinz Christian Strachen kanssa. Kaleva kuitenkin tiesi, mistä narusta vetää, ja sanoi, tietenkin sovittuaan sanamuodostaan ensin kontaktiensa kanssa. Minähän inhoan heitä. En haluaisi tehdä heidän kanssaan mitään yhteistyötä. Mutta valitettavasti sen edellytyksenä on, että ensin kaikki yhteiset tavoitteet on saatava täytettyä. Olen iloinen siitä, että suomalainen media on yhtä mieltä kanssani siitä, että minun on päästävä heidän kanssaan eri puolille rintamaa. Tähän ilkeimmätkään toimittajat eivät osanneet sanoa yhtään mitään, joten skandaali kuivui kasaan. Tämä on vain yksi esimerkki Kalevan ovellista väistöliikkeistä, jotka saivat häneen kohdistuvan arvostelun osoittautumaan suutariksi tai kääntymään tarkoitustaan vastaan. Eräs likaisten temppujen osaston tehtävistä oli eläytyä vastapuolen poitrukeeksi ja keksiä mitä surrealistisimpia valituksen aiheita. Joten useat perussuomalaiset poliitikot olivat sitä kautta oppineet tyrmäämään heidän toimiinsa kohdistuvaa arvostelua meidän käsikirjoittamillamme nerokkaan pisteliäillä fraaseilla. Kaleva oli usein meitäkin askelen edellä. Perussuomalaisten sotaa tiedotusvälineitä vastaan Kaleva kävi iskuilla vyön alle. Hän itse kirjoitti puolueen lehteen Suomen uutisiin viikoittain ja sai myös muut taitavat perussuomalaiset kynäilijät kuten Jussi Halla-ahon ja Sampo Terhon mukaan urakkaan. Kalevan yli 10 vuotta yhtäjaksoisesti jatkunut shakin maailmanmestaruus oli tietenkin kasannut hänelle pääoman, jota hän oli kasvattanut tunnollisesti, ja Kaleva oli valmis täyttämään sitä yleisen asian hyväksi, kuten puoluelehden kehittämiseen. Määrätietoisilla toimilla perussuomalaiset sai lehdellään kaapattua markkinaraon, joka iski muiden lehtien levikkeihin. Helsingin Sanomissa mahdettiin tuskailla, kun sen pitkään nauttima informaatiovalta alkoi kadata oikeamielisten monopolilta. Kesäkuussa 2013 Timo Soini päätti, että hänen tehtävänsä oli palata Euroopan parlamenttiin rakentamaan ja johtamaan yleiseurooppalaista kansallishenkistä liikettä. Kaleva oli osoittautunut taitavaksi poliitikoksi, jolla oli hyvin laajaa suosiota, joten Soini uskoi hänen pystyvän täyttämään perussuomalaisten johtajan saappaat.
Puoluekokouksesta jatkettiin vielä vanhalla johdolla seuraavat 2 vuotta, mutta puolueen johtamisen eduskuntavaaleihin he sopivat tulevan Kalevan vastuulle, kun Soini käyttäisi tarmonsa Euroopan parlamentissa. Kalevan psykologin pätevyydelle tuli taas käyttöä, kun hän ryhtyi valmistelemaan perussuomalaisten kampanjaa Euroopan parlamentin vaaleja varten. Puolueen ehdokaslista valittiin mitä suurimmalla huolella, ja kansalaisille korostettiin, että äänestys koski ennen kaikkea Suomen itsenäisyyttä. Oli toisinaan vaikea muistaa, ettei Kaleva ollut itse ehdolla, niin ahkerasti hän kiersi tapaamassa ihmisiä ja usuttamassa heitä äänestämään perussuomalaisia. Kampanja tuotti tulosta. Protestihenki, joka kohdistui sekä Kataisen täysin epäonnistuneeseen hallitukseen että EU:hun, alkoi kasaantua muistuttaen 3 vuoden takaisesta isosta jytkystä. Äänestysprosentti nousi huomattavasti 5 vuotta aikaisemmasta, ja perussuomalaiset onnistui realisoimaan kannatuksensa. Puolue sai peräti 5 edustajaa Euroopan parlamenttiin, ja heistä ensimmäinen oli Timo Soini. Hänen läpimenonsa takasi sen, että seuraavan kevään koitokseen perussuomalaiset johtaisi Kaleva Saarelainen. Poliittinen järjestys Suomessa oli keväällä 2014 muutenkin murentumassa. Pääministeri Jyrki Katainen havaitsi viimeisen tilaisuutensa tulleen jättää uppoava laiva ja suunnata Euroopan unionin huippuvirkaan, joten hän nimitti itsensä komission jäseneksi. Kokoomusta lähti luotsaamaan Alexander Stubb, jota Kaleva piti liiankin helppona vastuksena. Samoihin aikoihin vasemmistoliitto erosi hallituksesta pelastaakseen nahkansa, ja sosiaalidemokraatit vaihtoivat puheenjohtajansa valmistautuen uhkaavaan oppositiokauteen. Keskusta puolestaan oli Väyrysen johdolla selkeästi ponnettomampi oppositiopuolue, josta ei ollut haastamaan perussuomalaisia liikkuvien äänestäjien houkuttelussa. Kaleva ymmärsi takoa rautaa niin kauan kuin se oli kuumaa. Uuden Euroopan parlamentin tultua valittua ja perussuomalaisten liityttyä suureen kansallismieliseen ryhmään Kaleva siirtyi kotimaassa suoraan eduskuntavaalikampanjaan. Pääministeri Stubbin karnevalistisen toiminnan murentaessa hallituksen ennestäänkin surkeaa kannatusta, Kaleva sai kansalaiset lietsottua uuteen vallankumoushuumaan. Hän ei arkaillut revitellä tavalla, jollaista ei aiemmissa vaaleissa Suomessa ollut nähty. Kaikki vaalityö alkaen vaalilauseesta oli monen vuoden luomistyön tulosta, ja sitä oli edellisten vaalien tapaan suunnattu kaikille ryhmille, joissa perussuomalaisilla oli potentiaalisia äänestäjiä. Kiihotusta kansanryhmän puolesta myönsi eräs juliste. Totuus ei palatulessakaan, uhattiin toisessa, jonka kuvassa Alexander Stubbin näköinen hahmo heitti roviolle perussuomalaisten laskelmat maahanmuuton aiheuttamista kustannuksista. Kaleva kävi vaalikampanjaa kaikilla mahdollisilla rintamilla. Ruotsissa pidettiin valtiopäivävaalit syyskuussa 2014, joiden alla Kaleva teki laajan kierroksen länsinaapurissa tukemassa hengenheimolaisiaan. Ruotsidemokraatit saavutti yli 2 kertaa paremman tuloksen kuin 4 vuotta aiemmin, mistä Kaleva oli oikein hyvillään, vaikka saikin Ruotsin valtapuolueiden vihat yllen. Syksyllä mielipidemittaukset osoittivat perussuomalaisten olevan huomattavassa johdossa, ja kannatuksen suuntakin oli ylöspäin. Kalevan itsekidutukselta vaikuttanut kampanja ei hiipunut, vaikka hyvää oli luvassa, sillä hän halusi luoda mahdollisimman voimakkaan itseään voimistavan ilmiön. Hän halusi mahdollisimman monien hyppäävän voittajan vankkureihin, kuten edellisissäkin vaaleissa oli tapahtunut. Ehkä ratkaisevin tapaus perussuomalaisten kampanjan kannalta tuli vuoden 2015 alussa, vieläpä Suomen ulkopuolelta, mutta se oli kova hinta ihmisten silmien avautumisesta. Pariisissa islamistiset terroristit hyökkäsivät satiirilehden toimitukseen ja toteuttivat verilöyn. Kaleva oli siitä kuullessaan järkyttynyt ja vihainen. Juuri tätä minä tarkoitan, kun haluan pelastaa Suomen ja koko Euroopan siltä kohtalolta, joka Libanonia on kohdannut.
hän sanoi. Ihmisten on ymmärrettävä. Vaaraan on havahduttava, mit yhteiskunnan jo romahtaessa on myöhäistä äänestää monikulttuurisuutta vastaan. Verilöyly havahdutti ihmisiä kautta Euroopan. Kalevaa se ajoi yhä ahkerampaan vaalityöhön, jonka aikana hän ei ehtinyt käyttää matemaattisiin tutkimuksiinsa kuin muutaman hetken viikossa. Mutta kai se oli sen arvoista. Perussuomalaisten kannatuksen nousu vain kiihtyi ja monikulttuurisuuden kohtaama vastustus vahvistui kautta Suomen. Kevään tullen eduskunta jäi vaalitauolle, jolloin perussuomalaisten pitkään lämmitelty puoluekone lähti pyörimään ylikierroksilla. Toisinaan Kalevakin vaikutti säntäävän täyttä päätä kohti burnoutia, mutta hän ei piitannut varoituksistani. Olen sekä psykologi että matemaatikko. Hän selitti. Osaan arvioida henkisen kestokykyni ja laskea, kuinka paljon voin sitä yritellä ajoittaakseni burnoutin viimeisen kampanjapäivän iltaan. Vaalipäivänä uppoudun sitten kaikkein abstrakteimpaan nukuteoriaan, jossa muutaman tunnin viehtarointi tekee minusta kuin uuden miehen. Vaalikuume nousi ja huhtikuussa tunnelma Suomessa alkoi muistuttaa vuoden 1989 mullistuksia hajoavassa Itäblokissa, sillä ihmiset taistivat vanhan järjestyksen luistuvan. Kalevan henkilökohtainen tukijoukko oli kasvanut 110,000. Jokaisella paikkakunnalla, jolla Kaleva pysähtyi, häntä kokoontui kuulemaan suuri, innokas väenpaljous. Viimeistään tuona keväänä hänestä kuoriutui ehkä taitavin demagogi, joka Suomessa oli koskaan vaikuttanut. Hän osasi herättää hurmasta kansassa kuin rocktähti nuorisosta. Muut puolueet ymmärsivät Kalevan väistämättä olevan Suomen seuraava pääministeri. Kun aiemmin Kalevaa oli ylenkatsottu hänen nuoresta iästään, vaalien alla kukaan ei rohjennut arvostella häntä, koska paikka seuraavassa hallituksessa aukeisi vain niille, jotka hän mukaan kutsuisi. Poliittinen keskustelu, jonka olisi kuulunut käydä kuumana vaalien alla, hiipuikin tyystin. Ja kun vain perussuomalaiset piti meteliä, myös äänestäjät kääntyivät ennätyksellisissä määrin Kalevan taakse. Minua nauratti kovasti, kun eräällä paikkakunnalla sosiaalidemokraattien vaaliteltalla tuli kova kiire pois Kalevan paljastettua vasemmiston suunnitelmat väkijoukolle, joka täytti koko torin. Miksi vasemmisto haluaa maahanmuuttua kolmannesta maailmasta? Kaleva jylisi. Katsokaa Ruotsiin, Englantiin ja Ranskaan. Niissä maahanmuuttajien mustainen, mistä kannattaa vasemmistoa. Kautta Euroopan vasemmisto on alkanut haalia itselleen uutta kannattajakuntaa. Sen jälkeen, kun vanhat työväen puolueet onnistuivat tiedäistön aseman parantamisessa. Antimalla maahan syrjäytyviä maahanmuuttajia he luovat uuden, ikuisen proletariaatin, jonka toimeentulo on täysin riippuvainen vasemmiston järjestämistä tulonsiirroista. Vasemmistoa ei aja enää kenenkään muun kuin vasemmistopoliitikkojen itsensä etu. Ajatus yleisestä ridestä unohtui, kun sen saavuttaminen teki poliitikoista tarpeettomia. Näin valta horjuttui. Puheesta otettu video levisi verkossa kulovalkean tavoin. Sitä katsottiin parissa päivässä 1 000 000 kertaa. Se tekstitettiin useille kielille, ja sekä sosiaalidemokraatit että vasemmistoliitto peruivat kaikki loput vaalitilaisuutensa. Niinpä vaalipäivän tullen suomalaiset riensivät vaaliurnille vilkkaammin kuin koskaan aiemmin maan historiassa. Äänestysprosentti nousi lähelle 90. Aavistin poliittisen maanjäristyksen koittavan, ja Kaleva, joka vaalipäivänä vetäytyi työhuoneeseensa matematiikan pariin, aisti sen myös. Hän myönsi käyttäneensä kaikki taitonsa saavuttaakseen joukkohypnoosin maailmanennätyksen. Illalla 19. huhtikuuta 2015 perussuomalaiset kokoontuivat jännittämään vaalien tulosiltaa. Palkinto rehkimisestä ylitti odotukseni. Kalevan johdolla puolue voitti 109 paikkaa eduskuntaan, vuoskaten sekä vasemmiston että oikeiston. Politiikan kommentaattorit olivat jossain ällistyksen ja tyrmistyksen rajamailla, mutta saattoihan asia ajatella toisinkin päin. Oudon heikko tulos ainoalta puolueelta, joka ajoi Suomen kansan etua.
Mutta se silti riitti. Jälleen kerran Suomen hallitsijat samastuisivat Suomen kansaan, ei eurooppalaiseen poliittiseen eliittiin. Kaleva nousi puhujan korokkeelle ja julisti riemuitseville perussuomalaisille. Tämähti uusi jetky. Silloin kaatui ensimmäinen dominopalikka.